Mitä hintakiinnitykset ovat? Pörssisähkösopimuksessa sinulla on mahdollisuus pienempään sähkölaskuun joustamalla kulutustasi spot-hintojen mukaan. PKS:n Prima pörssisähkösopimuksessa saat lisäksi käyttöösi hintakiinnitysmahdollisuuden. Prima-sopimuksen hintakiinnitykset tarjoavat mahdollisuuden vakaaseen hintatasoon sekä mahdollisuuden hyötyä sähkön käytön ajoituksesta vaihtelevien pörssihintojen mukaan. Miten hintakiinnitys tehdään? Hintakiinnityksellä voit kiinnittää sähkön hinnan haluamaksesi ajaksi, jolloin hinta ei vaihtele markkinoiden mukaan. Prima Live-palvelussa kiinnitysten teko on helppoa kuin verkkokaupassa asiointi, ja se kuuluu maksutta sopimukseesi. Hintakiinnitysten tekemistä ei kannata pelätä. Voit tehdä kiinnityksen itse juuri omien mieltymyksiesi mukaan tai hyödyntää kiinnitysautomaattia tai hintavahtia. Näin pääset itse tekemään kiinnityksen oma PKS-palvelun Prima Live-osiossa. Valitse ajanjaksot, jotka haluat kiinnittää rastiruutuun tyyppisesti. Voit valita prosenttiosuuden, jolla kiinnität sähkön hintaa. Voit kiinnittää hintaa 50 tai 100%. Mikäli kiinnität hintaa 50%, muodostuu loppuosa vaihtuvasta pörssisähkön spot-hinnasta. Lisäksi voit hyödyntää kiinnitysautomaattia, joka tekee hintakiinnitykset puolestasi. Kiinnitysautomaatilla voit asettaa hintarajan kiinnityksille. Kun kiinnitysjakson hinta saavuttaa valitsemasi hinnan, automaatti tekee kiinnityksen puolestasi ja saat siitä ilmoituksen. Hintavahti taas helpottaa sinua seuraamaan markkinahintojen liikkeitä puolestasi. Myös hintavahdissa voit asettaa haluamasi hintarajan. Kun kiinnitysjakson hinta osuu valitsemallesi rajalle tai sitä alemmas, saat siitä ilmoituksen. Tämän jälkeen voit kirjautua Prima Liveen tekemään haluamasi kiinnityksen. Kun olet tehnyt hintakiinnityksen, lopulliseen sähkösi hintaan vaikuttaa vielä kulutusvaikutus. Hintakiinnityksillä saat sähkösi hintaan varmuutta ja vakautta. Mutta kulutusvaikutus joko pienentää sähkölaskuasi, jos voit painottaa sähkön käyttöäsi halvemmille spot-hinnoille, tai suurentaa, jos sähkön käyttösi painotus on kalliimpina hetkinä. Hintakiinnitykset ovat parhaimmillaan mielenkiintoinen maailma, jossa pääset arvioimaan sopivaa hetkeä kiinnityksiin. Tarkemmat ohjeet hintakiinnitysten tekemiseen löydät osoitteesta pks.fi/Prima.